sitten lähtee siitä Force India vähän lapasesta ja se jää siihen Nico Hülkenbergkeen, kun 4 minuuttia 40 sekuntia on kellossa aikaa jäljellä, mutta se oli Hülkenbergin osalta siitä, siinä 10. sija ja 1,4 sekuntia kärjestä, ja siellä on myöskin sitten Roman Grosjean hiekoilla, niin ikään jää Grosjeanin ajamisetkin sitten siihen. Se vähän mitä olisi ehtinyt kiertää, ehti tulla varikolta ja vetää yhden kierroksen, ja sitten on Grosjeankin hiekoilla. Vähän olisin odottanut enemmän Force Indialta. Joo, mäkin ehkä olisin odottanut. Nyt ei säväyttänyt niin kuin ollenkaan. Että erityisesti niin kuin Hulkenbergiltä. Testeissä kuitenkin pääsivät. Yllättävän paljon tulee näitä jarrutuksen, että laitetaan ulompi puoli ihan nurmikolle asti. Ja Peresillä oli ensimmäisessä harjoituksessa vastaava tilanne kolmosmutkaa. Ja selvisi kuitenkin sitä niin. Yes, don't keep spinning the wheels. Niin, eli älä anna pyöriä, että siellä ei haluta, että vaihteisto sekoo tai sensorit. Siinä lähti kyllä Grosjeanilta suoraan jarrutuksessa lähti auto käsistä, että olisiko nää niitä break by wire. Just meinasin sanoa tulla siihen, joo. Break by wire ongelmia, että auto ei ole ihan suorassa ja joku sensori lukee pyörän, sisemmän pyörän vauhdin eri lailla ja sitten lähtee auto. Että monet